Tässä kirjassa yhdistyvät poliisin erikoisyksikkö Karhun toiminnasta kertovat tarinat ja omat pohdintani ihmismielestä ja ihmisyydestä, olen kirjoittanut kirjan kunnioittaan poliisin työtä ja valmiusyksikkö Karhua sekä kaikkia tarinoissa esiintyviä ihmisiä. En paljasta taktiikoita, menetelmiä tai tapahtumapaikkoja enkä asianosaisten henkilöllisyyttä, olipa heidän roolinsa tarinassa mikä tahansa koska ihmisen muisti on hatara tämän kirjan syntyyn, ovat pyynnöstäni myötä vaikuttaneet karhussa työskennelleet kollegani Kari Jokinen, Mykkä, Samuli Mikkola, Samuli ja VP. Harri Gustafsberg. Ihmisen mieli on mielenkiintoinen ja moninainen, kuten on koko elämäkin. Jokainen päivä tarjoaa meille lukuisia mahdollisuuksia valita, miten kirjoitamme omaa tarinaamme. On ollut ilo saada kirjoittaa tämä kirja Harrin kanssa ja samalla oivaltaa ja ymmärtää ihmisyyttä paremmin. Toivon tämän kirjan tarjoavan aha-elämyksiä elämääsi ja lisäävän ymmärrystä myös itsestäsi. Olkoon tämä kirja kiitos Suomen poliisille ja sille, että saamme elää yhä yhdessä maailman turvallisimmista maista. Kiitos, kun lähdit tälle lukumatkalle kanssamme. Heidi Holmavuo. Tekijät. Harry Gustafsberg on mielen suorituskykyä tutkiva ja valmentava filosofian tohtori, filosofian tohtori ja hallintotieteiden maisteri sekä palkittu tietokirjailija ja yrityspuhuja. Arrin kehittämä ja käyttämä valmennusmenetelmä painottuu mielen suoritus- ja palautumiskykyyn, stressinhallintaan, johtamiseen ja tiimityöhön erilaisissa työyhteisöissä. Esikoisteos mielen valmentamisella optimaaliseen suoritukseen ilmestyi 2014. Työpsykologian tohtori Helena Oomanin kanssa 2017 julkaistu tilannetaju Päätä paremmin valittiin voittajaksi Ekonomiliiton bisneskirjallisuuskilpailussa 2019.